Mä oon Saku Keskinen ja työskentelen Contitech Finlandilla Kalkussa Tampereella. Toimenkuvaani kuuluu kalanterilla työskentely, siinä pääosin lämmittäminen, mutta myös jarrumiehen ja välimiehen tehtävä. Tänne päädyin töihin siten, että olin ammattikoulussa koulutuskeskus Valossa Ylöjärvellä koneenasentajan linjalla. Isän yksi ystävä ajoi autolla meidän pihaan, kun olin itse tullut koulusta ja kysyi, että eikö sä täytä ihan just 18. Ja sitten kun sanoin, että kyllä, niin se pyysi mut seuraavana päivänä heti töihin ja pyysin koulusta viimeisen kuukauden vapaata sitä varten. Ja 2 päivää tossa kattelin, miten noita hommia tehdään ja sitten kun täytin 18, niin pääsin itse jo suoraan työn touhuun. Sitten olin täällä sitä seuraavan kesän ja sitten tosiaan koulusta sen 3. vuoden ja sen jälkeen sain täältä vakituisen työpaikan. Yrityksessä työtehtäviämme ovat kalanterointi, kerrostaminen, leikkaaminen, puristintyö sekä servisen huolto- ja asennustehtävä. Työskentelen 5 työntekijän tiimissä, joihin kuuluu kalanterilla jarrumies, välimies, lämmittäjä, vinklerimies ja koneenhoitaja. Tulevaisuudessa haluaisin oppia työskentelemään tässä yrityksessä jokaisessa työtehtävässä omatoimisesti. Työssä vaaditaan joustavuutta ja myös vähän fyysistä kuntoa. Suosittelisin alaa ja yritystä henkilöille, jotka tykkäävät työskennellä tiimissä ja tykkäävät siitä, että työ on vaihtelevaa ja välillä myös vähän raskasta.